Jussi Peltonen, Hovikoti. Me seisomme nyt täällä Sofiakylän rakenteilla olevassa rakennuksessa. Kerrotko hiukan, mikä on Sofiakylä? Sofiakylä lähti oikeastaan 3 vuotta meidän ja toimitusjohtajan Riitta Renardin yhteistyöstä. Ja Riitalla on itsellä kehitysvammainen tytär nimeltä Sofia, ja hän eräänä päivänä totesi, että Sofialle pitäisi saada sellainen paikka, mihin hänen on varmasti hyvä tulla. Ja siitä sitten lähdettiin yhdessä jumppaamaan tätä hanketta. Ja nyt ollaan tässä pisteessä, eli tuossa elokuussa päästään muuttamaan sisälle. Eli kehitysvammaiset saavat tästä sitten katon ja seinät ympärilleen. Kerrotko hiukan tarkemmin, mihin tarpeeseen tämä rakennus tulee sitten palveluineen vastaamaan? Meillä on erityyppisiä palveluita, mitä pyrittiin hankkimaan tämän saman katon alle. Eli meillä on tilapäishoitoa kehitysvammaisten perheiden tueksi niin, että he pystyvät sitten muutaman päivän kuukaudessa lepäämään ja tuomaan lapsensa tänne meille hoitoon. Ja paikkojen yhteensä 9, niin että on 2 ryhmää, 6 henkeä ja 3 henkeä. Sen lisäksi meillä on tuossa erillisasuntoja, jossa voi sitten harjoitella itsenäistä asumista ennen kuin ehkä sitten menee omaan kotiin jonnekin tuonne keskustaan tai muualle. Sekä sen lisäksi tuossa yläkerrassa on 3 kappaletta ryhmäkoteja, jossa sitten pystytään tarjoamaan hyvin yksilöllisesti sitä hoivapalvelua kehitysvammaisille lapsille ja nuorille. No, tänne on tehty hienon näköinen rakennus, voisi jo tässä vaiheessa rakentamista sanoa. Onko tämä tarve kummunut nyt jotenkin yhtäkkiä vai onko tämmöistä palvelutarjontaa kuinka laajasti Pirkanmaalla esimerkiksi tarjolla? Pirkanmaalla jonkun verran, että me ollaan sanotaan ensimmäisiä yksityisiä tällä saralla. Ja ainakin meidän kyselyistä puheen ollen, tai kyselyiden mukaan, niin aika paljon meille on tulossa, että kysyntää on näille paikoille paljon. No, olette valinnut paikaksi sitten Nokian Pitkäniemen alueen. Onko siihen joku erityinen syy? No, Riitalla oli itsellä henkilökohtainen suhde Pitkäniemen. Hän on aikaisemmin asunut tuossa rivitaloissa. Ja täällä ehkä se, mikä meitä miellyttää erityisesti, on se turvallisuus, mikä tässä alueella on. Ja sitten tietysti tuo puistomainen ympäristö, mikä mahdollistaa ulkoilun hyvin näppärästi. Koska tämä rakennus saa sitten ensimmäiset asukkaat sisäänsä? Elokuussa. Jussi Peltonen, kiitos haastattelusta. Kiitos.